Oi. Tänään mä teen laukun sisältö- ja korurasio. Sisältöpostauksen korurasio on tällainen. Tällainen huuli. Ja vielä paskaa ja nää kaikki on perään. Läppärin eteen. Helvetisti kaikkia pikkukuruseni. Se on sisältävä. Se on vaaleanpunainen tällainen pehmeä tuossa siellä. On tän ihmeellistä. Oi helvetti. Mulla on siis aika helvetin tuossa just näet. Aloitetaan korvuista. Rannerin kanssa tällainen ove. Se on tällainen ihana koru. Sain sen nyt lähiössä äidiltä. Mulla on tällainen ristikoru, mut se on tuolla mun laukussa on tällainen kohta. Ja sitten sen korviksen. Sitten mulla on tällaiset korvikset. Rokkakorvikset aivan ylihanat seppälasta roikkuu tähän asti. Sitten mulla on tässä on toinen koru. No, katkorvikset. Ihan aitu hopeeta siis. Sinne kans. Sitten sormuksesta. Tässä on liikset jossain. Mulla on vintopasta. Tällaiset korvikset. Toista on rikki. Mä oon sellaiset mustat. Täytyy sit tuoda enemmän korvikkeja, koska nää on mun pääliskellä ainoat ja niin. Sitten täällä on sydän. Mä sain olla lahjassa mun äidiltä. Mä oon tosi ihanat. Sitten tällainen hevosen kenkä. Mä en tiedä miksi sitä on paljon. Ja vastavalkoinen. Ja nappaat ei näy. Mä en minä katkaisi. Tällainen hevosen kenkä. Aika ihana. Se on vaan vääntynyt tuolta. Pikkusen niistä rikkaasta. Mulla ei oo nyt korviksia. Mä en ikinä pitää. Ja ne kolkot. Jonka mä oon myös saanut mun äidiltä myös kehityskeskuksessa ei oo enää. Sitten siirrytään laukkuun. Laukku on tällainen Robin Hood laukku. Tollanen kasannettu markkinoilta. Tää on niin aivan yliä. Sitten aloitetaan täältä yläkerrosta. Mikkipussi. Tässä on Wondergirl. Tää on Ace Love Ice. Tää on aika sotkunen, mä en tiedä siltä sitä. Nyt sen lumipääri on sivelli, koska se on lähtenyt taas röykäpelemään. Nyt kunnin laittaa. Miksi ei tää mee? Tää on reikki tää. Ja sit patahuikilla. Mulla on 2 grammaa painoa. Pimeä. Sai se paljon. Siitä on laukku. Ja siitä laittais meidän hiukset kiinni. Ja sormus. Ois kun korurasian sisältöön laitan. Tässä on korulmia. Tää on nostettu jostain, en muista mistä. Oot ostettu on kuitenkin. Siis ostin eurolla. Siis ei oo oikein autohopeeta. Missä on koruan? En löy sitä missään. No mut kuitenkin laitan tänne. Olin eilen kaupassa. Tänään oli näytelmä. Näytelmää.
Ja mä en tiedä kuuluuko mun ääni, koska mä oon aika helvetin kähä-ääninen aamuisin. Mä en osaa piirtää. Soineita kynällä. On kiva. Mä en tiedä, miksi mä säädellä nyt kun mä kuvaan. Elikkä siis lukikaa mun blogia, on laitettu tonne alas. Alaspäin. Like this. Liketä. Älä disliketä. Mitä ikinä teet. Lukekaa mun blogia, mä haluan sinne 110 tilaajaa. Lukekaa mun blogia, haluan sinne 110 lukijaa. Ja sitten, mitä mun piti sanoa? Niin, että sitten nyt on niin ihan videotta ei tulmannut kertaakaan mun naaman, niin se vaan tekee kai sen ekalla kerralla. Ei, nyt on vaan paremmin kuvallaan tummessa. Ja jos kysyt, mikä paita on, tällainen. Näin. Hello. En mä tiedä sanoa tästä. Nyt siis joo. Moikka moi! Lorella. En mä tiedä, niin mä pitää sanoa. Supatkaa kannu. Siitä on 30 supaa ja 35 supaa ja tulee